Hei, nyt B-porras tästä Lintulammekatu 15. Noin, tuolla on nopea ovi siinä. Sitten, mikäs täällä meitä odottaakaan? Siitä Smart. 7. Tietosta. Täällä on vähän tahtia lattia. Mitä ihmeen softwarea me on laitettu? Mä ei perään nyt tuohon sitten asti. Tulee kengän ihan tahan vähissä. Vihreän on. Täälläkin tällainen hassu lamppu. Tää tuolla ei valo. Mikä ikinä onko? Tässä on tosi kova ääni. Tosi kova piippaus myös. Tuollainen kolmio. Tästä ei muuten kuulu liikaa sellainen tyhjäkäynti ääni. Kun sitä edellisestä. Ai niin, hissin vieras. Ei voi vuotta, mutta sarja numero 1547-B. Ja 8 henkilöä tai 630 kilogrammaa. Miksi näihin voi laittaa vuotta? Sitä antaa täytyy tuulemusliikin. Joku sanoi Gigantissa kerran, että tässä imurissa on tosi jännä haju. Mä sanoisin tästä hissistä, että tässä on tosi jännä ääni. Näin. Tällaiset Sintler Smartit täällä oli. Hei hei.